yksi vaikeimpia asioita esiintymisessä ei ole itse asiassa se, että on äänessä ja puhuu, tai että mulla on jotain vuorosanoja, tai että mä teen jotain hirveän aktiivista. Vaan se kaikkein vaikein asia on se, että on tekemättä yhtään mitään. And they were all watching me. And laughing. At what? At me? What was I doing wrong? Did I look funny? Ja siinä yleensä ihmisillä tulee vaikeus, että jos on vaikka tilanteessa, että kaveri, kollega puhuu ja itse pitäisi siinä odottaa, niin monella tulee se, että mitä mä teen mun käsillä? Mihin mä laitan mun kädet? Voiko olla niin kuin näin? Voiko olla näin? Kädet on niin, niin hirveä lisäke ihmisessä, koska ne tuottaa ihan järjettömän paljon ongelmia silloin, kun esiintyy. Sitä kannattaa nimenomaan harjoitella silloin, kun sä et puhu. Et harjoitella semmosia tilanteita, että sä vaan oot lavalla omana itsenäs ja yrität seistä siellä tekemättä yhtään mitään. Tämä on ehkä kaikkein kuumottavin asia esiintymisessä. Sä voit kokeilla kotona, tai missä nyt ootkin, niin kokeile sitä, että sä vaan seisot. Sulle väistämättä semmoinen tunne, että haluaa tehdä jotain ilmeillä tai katsoa johonkin tai mulla liikkuu sormet. Mutta ne on juuri niitä hetkiä, että joka kerta kun olette esiintymässä, niin teillä on mahdollisuus oppia itsestä jotain uutta. Ja silloin kannattaa jokaista esiintymistilannetta, vaikka se olisi, että sä oot vaan kollegan kanssa yhdessä esittämässä jotain PowerPointia tai muuta, niin silloinkin kannattaa tarkkailla itseään, että mitä mä teen silloin, kun se toinen puhuu. I could try another idea. Turning the spotlight onto someone else. Thinking about other people. And telling myself I wasn't so important. And it worked, part of the time. But when it came my turn to speak, then where could I turn the spotlight? Onks mun luontevaa? Teeks mä jotenkin niinku, rupeeks mä niinku jotenkin tekemään näin? Onks mä jotenkin näin? Mä teen itse sitä tosi paljon. Vaikka mä oon paljon esiintynyt, niin mä tarkkailen joka kerta sitä, että miten mä oon. Tuntuuks musta luontevalta? Osaanko mä olla oma itseni? Olenko mä niinku autenttisesti läsnä siinä tilanteessa? Et jos mulla on vähän sitä sellaista tällaista näin, että mä niinku näpläilen jotain ja helposti ajatuksissaan. Silloin kun sä et ole läsnä siinä tilanteessa, niin lähtee tulee just näitä tämmösiä rajaa. En nyt sentään kellon katselemista, mutta jotain semmoista oheistoimintaa, sä räpläät jotain koko ajan. Ja silloin sä huomaat, että mä en ole tilanteessa. Mä en ole nyt tässä läsnä, mä en nyt kuuntele tätä, koska jos mä olisin niin kuin ihan aidosti siinä, niin kyllä silloin se asento, se tulee luontevasti niin, että silloin kuuntelee. Let me remind you all of something. You know, as we go through these scenes, you should try to keep the whole situation in mind. Because you know, after all, what other people are thinking and doing is just as important as what you're doing. Will you take those lines again? Keep the whole situation in mind. There was an idea. Ja tää on yhtä lailla kyllä vaikeeta myös näyttelijöille. Et näyttelijöille helppoa on silloin, tai helppoa on kun sulla on vuorosanat. Sulla on jotain, mitä sä sanot, sulla on joku juttu, mitä sä teet siellä lavalla. Mutta siinäkin, kun sä oot tavallaan roolissa, niin on hirveän vaikea miettiä, että miten se on niin kuin paikallaan. Miten se hahmo on silloin, kun se ei tee mitään. Mutta koska me ei puhuta nyt esittämisestä, vaan me puhutaan esiintymisestä. Esittäminen ja esiintyminen on kaksi ihan eri asiaa. Eli teidän tehtävä on esiintyä omana itsenänne, tuoda ne omat parhaat piirteet, ne omat vahvuudet esiin esiintyjänä, mutta te ette esitä. Siinä on suuri ero. Ja silloin sitä kannattaa harjoitella sitä, että mitä mä teen silloin, kun mä en tee mitään.